hiphopillyä. Ja The Crampsistähän sanotaan, siinä on kaksi bändiä, mitkä vähän kilpailee siitä, että kumpi oli ensin, eli Meteors ja The Cramps. Että kuka nyt oli ensin psykopillyä sitten, ja molemmat on mun mielestä oikeassa. Ne on eri lähtökohdista, koska Cramps on enemmän sitä semmoista garage kautta sitten semmoista sleaze-perinnettä, ja sitten Meteors on ehkä enemmän sieltä rockabillyn puolelta, mutta sitten taas sieltä jossain vaiheessa tiet kohtaa, ja sieltä jalostui sitten psykopilly, mutta mulle ehkä toi Cramps on kuitenkin sitten se ensimmäinen psykopillybändi. Bikini Girls with Machine Guns. Rockin iltapäivän DJ-vieras.